Terve! Ajattelin tehdä tässä lyhyen videon, koska haluan ekaksi kertoa matkasta, mikä me järjestetään joulukuussa. Ja siihen on muuten ilmoittautumisaikaa jäljellä, vain muutama päivä. Tiedossa on 9 päivän matka Luxoriin ja Hurghadaan, ja me käydään myös Abydoksessa ja Denderassa. Eli on mahdollisuus päästä kokemaan monta eri temppeliä ja erilaisia energioita, mitä ne pitää sisällään. Mä pidän matkalla esitelmiä Egyptin mysteereistä ja me tarjotaan joogaa Outi Suvilan kanssa joka päivä suunnilleen siellä. Lämpimästi tervetuloa, jos on mahdollisuuksia lähteä. Ja sitten mennään itse tähän videoaiheeseen. Tällä kertaa mä esittelen erään tunnetun ja arvostetun edesmenneen Egyptin tuntijan ja matkaoppaan ajatuksia. Eli kyseessä on Abdel Hakim Ayyan. Hakim Ayyan oli Yusuf Ayyanin isä. Yusuf Ayyan on Egyptin ehkä tämän hetken tunnetuin opas, joka on tuonut esiin vaihtoehtoisia näkemyksiä. Hakim asui nuorena poikana Sfinksin lähellä. Sfinksi oli silloin vielä kaulasta alaspäin hiekan peitossa. Sfinksin ympäristö oli Hakimin leikkikenttä. Hän kävi puhumassa Sfinksille, käveli maanalaisissa tunneleissa. Välillä hän ui näissä tunneleissa, kun niissä oli vettä. Hakim Ayyan toimi oppaana noin 50 vuotta, ja se mitä hän niin sanotusti näki kentällä, ei vastannut sitä, mitä hänelle opetettiin yliopistossa. Hakimin mukaan Egyptissä oli ollut hyvin edistyksellinen kulttuuri kymmeniä tuhansia vuosia ennen meidän tuntemaamme faaraoiden Egyptiä. Hän opetti, että ihmiskunnan kehityskulku on syklinen ja kertoi: Egyptin mytologian perusajatuksiin kuului käsitys auringon 5 eri vaiheesta. Kuvassa näkyy jumalatar Nut, jonka keho edusti taivasta ja feminiinistä prinsiippiä. Nut synnytti auringon aamun sarastaessa ja nieli auringon yön tullessa. Auringon päivittäinen rytmi jaetaan 5 eri vaiheeseen. Nämä 5 auringon eri vaihetta symboloivat 2 asiaa. Ne kuvaavat ihmisen henkisen kasvun eri vaiheita ja lisäksi pitkiä ajanjaksoja ihmiskunnan historiassa. Auringon ensimmäinen vaihe on nimeltään Keper, joka tarkoittaa auringon nousua. Tätä vaihetta kuvaa koppakuoriainen, joka työntää edessään sontapalloa ja tuo symbolisesti auringon esiin. Ihmisen kehityksessä vaihe kuvastaa viatonta lapsuuden aikaa. Auringon toisen vaiheen nimitys on Ra. Tämä tarkoittaa keskipäivän aurinkoa. Tietoisuuden tasolla Ra viittaa teini-ikään. Tässä kehitysvaiheessa ihminen pitää kiinni omasta egostaan, eikä omista ajatuksista osata hellittää. Ra ei siis tarkoita primitiivisen käsityksen mukaista auringon jumalaa, vaan sillä on syvempi merkitys jumalallisen tai kosmisen periaatteen 5. osana. 3. auringon vaihetta kutsutaan nimellä On, tai englanniksi lausutaan Uun, ja se tarkoittaa iltapäivän polttavaa aurinkoa. Tämä vaihe viittaa aikuisen ihmisen kypsään tietoisuuteen, jolloin ihminen pystyy tarvittaessa tulemaan toisiin ajatuksiin. 4. auringon vaiheen nimi on Aten, joka viittaa myöhäisiltapäivän aurinkoon. Tietoisuuden tasolla tämä merkitsee tietoisuuden huippua, valaistumisen tilaa. Samalla kun nämä kehitysvaiheet liittyvät yksilöön, kuvaavat ne myös koko ihmiskunnan kehityksessä pitkiä tuhansia vuosia kestäviä yksittäisiä ajanjaksoja. Hakim Ayyanin mukaan näiden 4 aikakauden yhteenlaskettu pituus Egyptissä oli kymmeniä tuhansia vuosia. Hän puhui ajasta ennen viimeisen jääkauden päättymistä. Todennäköisesti ihmiskunnan kehityksen huippukauden päättyminen liittyy jollain tavalla viimeisen jääkauden päättymiseen. Valtavat luonnonmullistukset ja tuhot saattoivat pyyhkiä pois kokonaisia sivilisaatioita. Auringon 5. ja viimeinen vaihe on Amen, jolloin alkaa yö. Valo muuttuu pimeydeksi
Ihmisiä hallitsee silloin ahneus ja pelko. Tämä ihmiskunnan kehityksen ajanjakso alkoi noin 5000 vuotta sitten. Silloin alkoi meidän tuntemiemme Faarauden hallitsema Egypti, joka oli enää vain varjo aikaisemmasta korkeakulttuurista. Ihmiskunta oli taantunut. Sanana aamen tarkoittaa piilotettua. Korkeammat totuudet pidettiin piilossa. Syntyi niin sanottu esoteerinen tieto, ja vain sisäpiiri tai ylemmät papit vaalivat tätä korkeampaa tietoa ja viisautta. Hakimin mukaan tällä aikakaudella henkisyys muuttui uskonnoksi. Aikaisemmin oli ajateltu, että ihminen pystyi kokemaan Jumal-yhteyden suoraan ilman välittäjiä, eli pappeja. Hakim Ajan kertoi, että tällä hetkellä elämme tämän pimeän ajanjakson päättymistä ja pian alkaa Keperin uuden tietoisuuden sarastamisen aika. Näin ihmiskunta lähtee hitaasti uudelleen nousemaan kohti uutta Atenin aikaa. Kiitos tämän videon katsomisesta ja mukavaa aamua, päivää tai yötä.